6 kilometriä tunnissa ja se oli hirvittävää kyytiä Toyotan moottorille. Olisiko 2,4 litraa tuossa tilavuotta 2,5, 2,6, 2,1. Lumilieskaisen Tomi Penttisen Sevin kanssa. Kauniita autoja, kauniita autoja. Penttinen tulee Mikkelin mies takaa 50 metriä. Ja nyt tekee Tomi Penttinen sitten omat savutuksensa, savuttaa täältä aina Mikkeliin asti. Noin! Tomi Penttinen paiskaa kunnolla tuota elokaasua pihalle niin, että siinä saa Benzoilin start-nauhakin kyytiä. Hyvä, ettei poikki mene. Tomi Penttinen, tuo hurjapää. Mieheltä lähtee välillä ovetkin irti ja hän painaa kaasua lisää vaan. Ei ole koskaan haitannut, vaikka skuuppi lentää 30 metriin ylös. Penttinen radalla 2, vanhemmalla kameralla ja uudemmalla sitten radalla 1 on Kari Huutinen. Oikein mukavasti 7.333 Penttiselle ja 8.470 Huutille. Ja loppunopeutta Penttisellä 208. Se lähtö, se tarkoittaa sitä, että Horto saa pidettyä ajotauosta huolimatta tuon ajolupansa tähän kilparyhmään. Eli tässä oli syy tällaiseen lisenssilähtöön. Eli kysymyksessä on euroluokka. Virtala ja radalta 2 Timo Viikki sitten ajaa tuolla Ford Escortilla vuosimallia 75 ja katsotaan aikoja. Virtalan aika eli radalla 1 ajaneen seuraavaksi tällä erittäin hienolla Opel Asconalla kyljessä lukee Temek ajaa Timo Eromäki tämä radalla 1 ajava kuljettaja. Se meillä on, mutta siellä on jotain äänää Aki Kulmalalla. Aki Kulmalalla on jotain häikkää siellä. Eli siellä on nelipyöräisiin katuautoihin ja euroihin. Keltaisella pemarillaan Suonenjokelainen Risto Virtala lajittelun ensimmäinen. Sekunnin ajan, sellaisella reagoinnilla ei voi tässä lajissa pärjätä, eli kyllä täytyy paremmin valoihin reagoida. Ja Virtala menee ylivoimaiseen voittoon. Radalla 2 tuolla rusehtavan punaisella Toyota Carinalla. Hän tulee Turusta ja Timo Viikki allaan nopean arvolla Ford Escort. Näin legendaarinen auto sekin. Viikki oli lajittelun 3. ja Aki Kulmala lajittelun 2. Ja Aki Kulmala oli West Coast Street Cupin 3. aikoinaan. Ja häntä sponsoroi muun muassa Forssan Teho Kansi ja sen sellaisen. ja näin sitten valmistaudutaan lähtöön. Petteri käy kolmana pyörä oli välissä ja siellä Timo Viikki
tämä taktikoita, mitä tämä meinaa. Sieltä kyllä jotain nestettä Timo Viikin autossa tippui alas voittaja ehdottomasti Aki Kulmala. Timo Viikin